Eli kerrataan nyt vielä. Tosiaan nyt on tässä Asikaisen aitan edustalla. Vastarannalla näkyy tämmöinen harmaa hirsi. Suurin piirtein länteen on tämä suuaukko. Eli tämmöinen auringonlaskun paikka. Ja ihme on tosiaan, jos eivät paikalliset tästä huomannut. Mikä tää on, kyllä mä uskon, että täällä on noin nuojielet varmaan ihan vuosisatoja vanhoja ole. No niin, tää luola sitten tässä. On tosiaankin kallioluola. Merkitettiin ihan paikkansa, mutta siis tai se, että kallioluola on niin... Joo, eli tämmönen suuren metrin suuaukko. Pari metriä korkea. Sitten tuosta sinne vasemmalle lähtee. Siellä on ensimmäinen istumapaikka tai sellainen kammio, missä on nuotiopaikka. Joskus ollut. Mulla niitä puita näkyy. Sitten semmonen tulitikku, mikä ei varmaan hirveän vanha ole, en tiedä. No sitten tuonne noin suoraan ylöspäin lähtee nousemaan rakokäytävä. Sitten vähän matkaa, olisiko ehkä 2-3 metriä tästä lattia alkutasosta ylempänä on vasemmalle sellainen pystyrako, mihin mahtuu. No homma jatkuu sitten vielä pitemmälle sinne. Muutama metri sitten mennään. Sitten löytyy taas yksi kammio, jossa on nuotion jälkiä. Sitten sieltä lähdetään tuonne oikealle, eli olisiko etelään päin. Ja laskeudutaan pikkusen alaspäin, siellä hämähäkki pyytää. Sitten on taas yksi kammio. Sitten jatkuukin semmonen metri tolkulla semmonen pitkä pystyrako ja mihin peli päättyy. Mutta ainakin järvi sieltä siintää. Elikkä se on niinku ehkä kaikkein paras sinne kun pääsee, niin se on kyllä wow. Että semmonen. Okei, terve. Nyt ollaan tää Rautalammen puolella melkein just tuossa Kivisalmen jälkeen on tämmönen saari kuin Pakarilaan salo, mitä en uskonut oikeastaan saareksi ennen kuin näin kartasta sen. Ja täällä oli sitten kertomatiedon mukaan tämmöinen paikka kuin Asikaisen aitta. Kallioluola, joka on kuulemma vaikeasti löydettävissä. No, nyt se on sitten löydetty. En mä usko, että tämä kovin vaikea on, koska tuossa vastarannalla on ihan selkeä mökki. Ja jos mökistä ei näe tänne kallioluolan aukolle, niin ei sitten mistään. Mutta eihän paikalliset tietenkään kerro kaikkea, mitä he tietää. Mutta joka tapauksessa mä käännän tätä kameraa nyt ympäri, niin mä voin pikkusen kertoa tästä, että mitä täällä tapahtuu. Eli tuolla on luolan suuaukko. Tästä ei näe, mutta se on semmoinen pystymallinen aukko vähän samaan tapaan niin kuin Kivimäessä tuolla Hankasalmen puolella. Hyvin niin kuin mukava ilma, tuulee kovasti tuolla ulkona, mutta täällä on semmoinen ihan... Ilma vaihtuu ja todennäköisesti paikka on valikoitunut kyllä aika hyvin silloin sille Asikaiselle, milloin liet piiloskellekään täällä, koska täällä ei ainakaan niinku tukala tunkkainen olo. No, mutta sitten ensin mä oon tässä tämmöisessä pienessä kammarissa tässä. Ja miten mä saisin kuvattua niin, että tuolta näkyy, eli tuolla on noita nuotiopaikan jälkiä. Ihan selkeästi on täällä pietty nuotioa. En ole tutkinut vielä pitemmälle, mutta tuolla sitten näkyy tuommoinen aukko, mikä jatkuu tuonne aika pitkälle. Eikä sinne pitäisi lähteä vaikka kohta käymään, mitä siellä näkyy. Alapuolellakin on sitten lisää reikiä. Tutkitaan paikkoja. Elikkä tähän pystyy yksi ihminen, jos on oikein pieni ihminen, niin mahtuu seisomaan, mutta jos on vähän isompi, niin pitää pikkusen olla kyykyssä. Mutta muuten on aika hyvä. Jee, nyt kun mentiin tuosta äskeisestä paikasta, mistä kyykittiin, niin noustaan tänne vähän niin kuin oikeaan käteen ylös, niin sitten täältä aukeaa tämmönen vasemmalle tällainen uusi onkalo, uusi pesäpaikka, minne mahtuu, sitten käännetään kamera ympäri. Noin niin kuin näkyy, niin tuossa on tommonen kammio, sitten tuolta päivä paistaa tuolta ylältä, sitten vesi lotisee sitten sotteella tänne alas. Tämmönen. Sitten mennään pois. Vitsiläinen, tämähän on iso luola tää Asikaisen aitta. Mä oon nyt täällä ylällä. Tästä on varmaan 6-7 metriä tuolta suuaukolta, niin on kiivennyt tänne ylemmäs.
Ihan loistava, loistava luola kyllä täällä. Tämä kelpaa kyllä esitellä. Ihan mahtava. Joo, tosiaankin, niin nyt mä käännän vielä tätä kameraa näin päin, niin tuolta näkyy, mistä mä tulin. Ja täällä on tällaista lohkaretta tuossa katossa. Sitten mun takana on vielä tämmönen kammari ja täällä on varmaan niinku piileskeltä. Tuohon kun on laitettu suulle jotakin, niin ei kaverit kyllä, että virkavalta eikä varusvääpeli tiedä kyllä, missä ollaan menossa. Vitsiläinen. Joo, mä oon nyt toistaiseksi tässä tämän luolan ylimmässä kammarissa ja tää näyttää luola vielä jatkuvat. Kyllä tää on pakko yrittää ryömiä tonne loppuun asti. Täälläkin näkyy noita nuotion jälkiä, että täälläkin on varmaan vaihdettu vähän paikkaa sen mukaan, että onko tilanne muuttunut. Eli kyllä mä nyt on tosi ylällä täällä luolassa, että en olisi kyllä missään tapauksessa uskonut, että tää näin makea juttu on. Ei tästä voi oikein paremmaksi muuttua. Eli taas käännetään kameraa. Tuolla näkyy sitten vähän päivänvaloa, saa nähdä mihin tuo ulettuu. Ja kameraa vähän, tai lampua vähän tänne myös. Silloin hämppis. Aika komea. Komea hämppis on siinä. No joo, kyllähän tää nyt tää paikka menee ihan heittämällä niin kärkikymmenikkö, eikä taitaa mennä kärkivitoseen. Tai vai meneekö kärkikolmosenkin. En missään tapauksessa usko, että täällä näin hieno luola on. Tää vaan jatkuu ja tuo menee muuttuu tuommoisen sakoluolaksi tuolla sitten, että kyllä täällä niin kuin varmaan tätä pituutta on 20 metriä ainakin tällä paikalla. Voi olla enempikin. Mahtaisiko olla samaan kokoinen kuin toi Pirun kirkko tuolla kolilla. Paltsi, että sanon minä.